No niin, kattokahan taas tätä poppoota. Tästä on ennenkin tehty postauksia tästä samasta aiheesta, mutta kun tämä on loputon suo, niin tehdään sitten lisää. Eli Suomessa ollaan nautittu kallis, helekatin arvostettu koulutus, ja nyt sitten kun tämä homma alkaa olla lopulla ja valmistuminen alkaa olla viittavaalle valmis, niin sitten sitä ollaankin lähössä sitten Suomen rajojen ulkopuolelle, eli se osaaminen lähtee Suomen rajojen ulkopuolelle, eikä jää tänne Suomeen syystä tai kolmannesta. Lähdetäänkö nyt siitä liikenteeseen, että fakta on ikävä kyllä se, että Suomi ei kilpaile Euroopan huippumaiden kanssa edelleenkään palkoissa, työoloissa tai veroissa. Tästä syystä Suomi ei myöskään houkuttele Euroopan huippuosaajia, se vaan Marinin hallituksen edesauttamalla politiikalla toi tänne Suomeen tämmöisiä sosiaalisin perustein tulevaa muuttoliikettä, joka käyttää vain suomalaista yhteiskuntaa härskisti hyväksi. Ja nyt sitten kun alkaa olla opiskelut lopullaan, niin konstilla tai kolmannella aletaan keplottelemaan itteensä muualle. Kukapa tänne kylmään Pohjolaan jäisi huonolla palkolla elelemään. Tällä kertaa oikein ylentuudittamana rasismi. Mä tein tästä samasta aiheesta aikaisemmin videon, se löytyy mun feediltä, jossa mä puhun Kingsleystä. Kingsley on tullut Varkauteen, ei työllisty, ei sitä sun tätä, mutta kiitoksia Suomi koulutuksesta. Tämä menee ihan tismalleen siihen samaan kategoriaan. Nyt kun sitten on uusi hallitus ja Suomessa pitää itse oikeasti tehdä asioiden eteen jotain, niin nämä alkaa kipuilemaan. Vaikka se, että vähimmäisvaatimus on siinä, että jos sä haluat Suomesta töitä, niin opiskele suomen kieli. Nämä ei ole valmiita edes sitä tekemään, mutta se perimmäinen syyhän siellä on se, että Suomi ei ikävä kyllä kilpaile palkoissa Euroopan huippumaiden kanssa, vaan meillä on hyvin arvostettu koulutus ja tätä käytetään härskisti hyväksi. Tätä on käytetty jo vuosia ja näköjään vieläkin, mutta mä toivon, että tiettikö tämä lähtee vähenemään nyt tästä oikein huomattavasti, koska suomalaisillakin on väliä, niin totta hitossa sitä pitää vaatia muiltakin tänne tulijoilta. Suomalaisessa yhteiskunnassa on suomen kieli ja englanti pääkielinä, mutta suomen kielellä on pärjättävä. Jos et ole valmis hyväksymään tätä faktaa, niin se on hyvin hankala työllistä. Mutta se työ on täysin välttämätöntä, jos sä meinaat integroitua tänne ja sulla on halu jäädä, tiedätkö, auttaa tätä suomalaista yhteiskuntaa. Mutta jos ei sulla ole halu auttaa tätä suomalaista yhteiskuntaa, niin sitten sä keksit tämän kaltaisia storeja. Sä tuut tänne, haluat olla integroitumatta tähän yhteiskuntaan,